sanoin, kolmi on se paikka, missä me ollaan. Voi pyöryllä tuolla sisällä on näitä kotia, mitä tässä on. Ja tuolla päällä on ensimmäinen rasti. Tästä pitäisi syntyä kiehinen. Ollaan vissiin oikealla reitillä. Muistin tuon pyöriään puuhun. Niin käy kipiä, että... Tässä ei kähi niin tuon pyöriään puuhun ja ei muuta kuin nurri. Kiitos. Onko hyvillä tuommoinen iso haava tuohon? No niin, tuotaan. Ei nuotio vais kerran sytyttää. No niin, pistetään. Painetaan siitä. Kylmä haudetta. No, meneekö tieto tai semmonen pieni? Pistetään vähän kohoasento. Siinä ja nyt odotellaan sitä ambulanssia sieltä. Sehän nyt tullaan hakemaan. Pystyykään tässä uimaan? En tiedä, varmaankin. Täältä löllö pohjalla. Mm. Jos pystyt täällä... Pentsi hyvin tänne keskelle lampia. Tuleeko sääkin meidän kaa? Reippailijat saapuvat. Kyllä. Herretty näitten vehkeitten. Mutta semmoistahan se on täällä metsässä, mutta välillä on älyttömän mukavaa ja välillä ei ole niin mukavaa. Sitten taas. Mutta siinä on vain semmoinen huono puoli, että sitä mukavaa ei aina arvostaa sille sitä huonoa. Miten niin. Se. Olisiko se järkevämpi laittaa se perunakattila tosiaan roikkumaan? Ja... Ai vittu. Mä en... Onko tuo kuuma tuo? No on se varma. Saisi lähemmäs tuulta tuon paan. No siinä se on. No, no tuota siirtää vähän sen, niin mä saan tuon kuukkuun. Ja niille voi niille kattiloille tehdä niistä kivistäkin semmoinen. Niin voi tehdä. Ja sen saa. Se on aika hyvä sitten kivien välissä pysymään se pata, kun pyöriä pohjaa. Tätä tähän semmoinen. No, tosi pitää vain siirtää niitä tulia. Niin sen koukku pyhää sitä mallilla. No niin. Tää tehdä sillä lailla, että... Saatteko tänne potut mukaan valannut? No ensin niin laittaa nämä tulet ja sitten vasta niitä kattiloita siihen. No ottaa se tuo kattila pois. Ettei se vaan kaa. No ottaa pois tuohon. Onko se meidän kattila? Tää tehdään se perunakattila. Tässä.
Ilman kermaa. Sä oot ruukannut laittaa. Siis jos mä teen, en mä normikäristykseen pakko kermaa, mutta käristykseen saa olla mitään. Ei, molemmat. Mä otan katsoa mitä mausteita siellä. Ei, tuu perhana. Tässä on vielä sitä tuulta sitten tänne. Ei tarvitse mennä puolijoukkuetta ja ottaa, niin aloitetaan tästä. Valitse yksi pussi. Saanko käydä kopostelemassa? Voit sä kopostelemassa, mutta et yhden ota sen. Kova paketti. Pojat pystyttää joka kesä teltan pihalle, mutta ei minun. Ne on yleensä huolehtu. Nää on kanssa vähän niinku piiloa. Ei se pian ole. Meinaatko? No kokeilla, ei maksa mitään kokeilla. Tämä alla. Vähän vinoteltu. No ei sit tarkoitus varmaan olla. Voitais me tos tämän eessä ottaa kuvaa ihan tämmösen. Täällä on äiti mäkään. No ei pahasti. Niin, äiti, että, tuo meidän niitä kuvaa kumiseen mäkään. Niin, onks tää sun energiajuoma? Salla, in the middle of nowhere.